Kyllä se semmoinen tilanne oli, me oltiin selkeästi huonompi. Ei siinä ollut mitään selittelemistä. Manse teki tilanteita todella paljon ja kolmas tilanteet oli 9-17. Ei tässä ole mitään selitettävää. Kyllä meillä on vielä paljon töitä, jos me halutaan noihin finaaliin ja loppupeleihin tehdä. Kyllä tässä jotain parannetaan. Joukko ei jollakin tavalla tuntuu, että se on aneminen ja en ymmärrä, että se on menty jollakin tapaa alkukaudessa koko aika vähän huonompaa suuntaa. Tuo. Ei, tässä täytyy joku parantaa. Jos koppilyönti ei saada, että antaa lukkari antaa ja siihen tulee paloja, putipaloja, kolmas palo, niin Mansel ei tapahtunut tämmöistä. Kyllä Mansel on tällä hetkellä ihan ylivoimainen. Jos se pystyy tämmöistä peliä pelaamaan, niin kyllä se siis mestaruus taistelee. Tai ainakin finaalipaikka on heillä aika varmaa. Se pelaa todella tyylikäs, hienoa pesäpalloa. Pesäkarhun joku on, minun mielestäni, niin siitä puuttuu se, niin kuin yleisökin sanoi, se anemisuus. Siinä ei ole peli-iloa tällä hetkellä. Se on semmoista pakonomaista ja väkinäistä. Ja me pelattiin Raumaa, Kempeleet vastaan Vaasaa, ekan jakso tuli ihan surkeita. Ja hiukan noustettiin taso siihen, mutta kyllä me ollaan nyt kaukan siitä omasta tasosta tällä hetkellä. Tämä on ikävä sanoa seuraa jäsenenä, mutta näinhän vaan tällä hetkellä tilanne oli näitä kärkijoukkoja vastaan. Ja me ei pitäisi joukkueena ruveta pelaamaan siinä joukkoon, mitä me ollaan ajatellut. Me jatkuvasti vaihdetaan porukkaa. Tämä on vaan minun mielipiteeni. Mä en ole valmentaja eikä mikään muu. Vokella on kova työ, että tämä saadaan käännettyä, mutta onneksi tällä pelillä mitä mestaruksi vielä ratkottu, mutta peli pitää parantua huomattavasti. Ja pesäkarhut ei onnistunut oikeastaan ketään. Se oli semmoista tasaspuurtamista kaikilta. Siis semmoisia loistavia suorituksia niin ei tapahtunut. Että kyllä se vaan oli. Että kyllä Mansel oli semmoisia teräviä lyöntejä vastaamaan ja Eskola läpääri, niin eihän niillä voinut mitään. Ja sitten kun me lyötiin samaa tyylisiä lyöntejä, niin vastustaja otti ne kiinni. Että kyllä me ollaan tällä hetkellä perässä, että jotain on tehtävä tällä hetkellä. Sen verran voi sanoa, että tällä hetkellä ei usko, että meillä on 6 itälänsipelaajaa kehissä. Että tuo, niiden taso pitää nousta. Ja en tiedä, mistä johtuu, kun ne on joukkueen sisällä niin paljon, mutta se täytyy lähteä jokaisessa pelaajassa itse ja itse luottamuksessa. Mutta en mä ymmärrä, että koppilyöneistäkin annetaan normaaliin syöttöön, niin perä ykköspaloja. Ihan. Tämä on vaan valitettavasti. Ja toivottavasti tämä nyt paranee. Nyt pitää parantua pelit ja ollaan elokuun alussa pian ja todella vaikea pelit alkaa. Joku sysäys, henkinen sysäys täytyy tulla.